Niin katsotaan nyt tätä rynnäkkökivääriä. Tätä minkälainen tämä on. Kehälle tämä. Onko tämä, että mä oon varmaan tuo, jolla saa tuota. Mikähän lettää? Tuosta kun painas, niin se tuli. Ornets Manua. Ornets Manua. Tämmönen on tämä. Kohta vietäis tuolla suomeen tuolla. Ja kun kuuli ja kuulat munille. Tossa se on lukossa. Tossa on kertatuli ja tuolla on sarjatuli. Ei kun, niin. Tosta nostetaan no. Tähtäimet ili ylös. Ja tästä on se ladaatti. Tästä vietiin se lattaat. Aini se tuosta vapautetaan tuo lippu. Jos se tuosta saisi ladata tällä tuon. Tuota tuon tämä. Joo. Tämmönen lipas. Lipas lepo. Tuosta se auki, vai mistä tämä auki? Tuonne päin, eikö? Jotenkin lipas leppo. Niin tämä pannaan täyteen jyviä. Open. Tästä. Sitten sen saa tuolla niin tota. Sopi tota. Niin kuin täytte. Tämä on se täyttölaite tämä. Rassataan reikkiä tuo. Mitenkin tämä aukii tämä. Mutta tähän pitäis laittaa tonne. Tuota ne. Mitenkin tämä aukii? No perkele. Tuokos tähän tuossa ammukaan? Pistooli. Tässähän on ne ammukit. Mielestäni piti tulla, vai joko se hävisi? Perkele. Elää, mene lattialle! Piti olla se ammua. Vittu, se on jo hävii. Piti olla tässä. Siin tullut tuo. No eikö sinne tuossa vaan. Eikö se tuossa. Tuossa se kuusiokolo avaa. Eli tässä. Niin tähän pistoi. Tiellä se.
mitenkin se aukii tämä open, eli tuolta se piti avata. Eli tuolta tämmönen avata. Mitenkäs helvetissä? Eli tämä vaan painettais tuosta alas ja sen pitäisi avata. Ei varmasti ei auki. No. Kun noin se lähtee. Täytetäänpä nyt ensin tuo. Minkä se joutui jo se tuossa? Tähän pitäis panna niitä kuuvia, niin tällasen sop ladattu. Tänne pannaan kuuvia, kuulat höyryllä. No, pannapas nyt tuon verran siihen näin alakkuun. Sitten, no tuolla me pystytään tällä sitten, niin tuolla pystytään lattoon. Sitten katsotaan miten se, pannapas ensin ne. No, auki. Eli siihen tullaan kaksi näitä patruunapesää. Se pitäis tuntee olla jo se, missä se on se. On jo hävinnä se. Tässä se on se. Tällä kierretään auki. Enpä sillähän omaakin tuossa. Noinpä se on. No tässä mukaan. Eli nämä kierretään nyt siihen, tavallaan kiristetään tuonne. Eli ne aukii sitten, kun ne tullaan tällä tavalla. Tuo vähän sen mennessä lähtee vuota. No ei se paljon keri. Noi. Tuo pannaan tuohon. Koska on verin päin siihen. Sovi ennen. Turpos jo nyt se ei ennen. Pyssy se sinne. Mä pannaan nyt kiinni. En mene paikalle minä. Mitenkin tämä? No turpos. Eikö se panna nui? Ja sitten nui. Nyt se pitää sitten täyttää tämä. No. Eli turpenhan. No. No. Mitäs tällä? Mitäs tuolla voi tehdä ihan tuo? Noin. Nyt se ujutellaan tällä sitten täältä. No. No. Mitenkä tämä antaa? Mitenkä tulee mitään?
miten se tämä toi? Perkele. Pitääkö se tota... Mitenkä se toi? Tältä pitää nyt tulla. Ei tältä tule mitään. Jyviä pitää tulla. Perkele näin. Tällä pitäisi olla hyvääkin täällä. Hyvääkäs niin tota... Mitenkä tältä tulee? En tältä tule mitenkään. Tuo mennä lintää, ettei se tahti. Perkele. Nyt siihen tuli yksi. Pitääkö se niinku painaa sitä kovaa? Ei perkele tälle. Mitenkä tällä tullut? Ei tältä tule millään. Nyt, entäs nyt? Ei perkele tule tältä. Minkälainen tämä on? Pitääkö tätä painoa vai vettä? Te vai työnte vai mitenkä tämä on? Ei se nyt se tuottaa, että tuo yksi tuohon pillottamaan. No nyt sieltä tuli. No nyt. Kovin kätevä ja pillottamaton. Ei saatana. No on perkele pillokas tämä. Nyt on mitään tätä hommaa. Pillokas. Nyt lähtikö. Ja se jää pillottamaan tuohon aina. Yksi kuula, niin se ei sitten lähde tulee. Ja pillottamaan jää tuohon. Minkä tämä tämmönen pillokas? No pitääkö sitä painaa tuohon? Ei. Kumma pillokas? Tuohon nahnikka. Perkele! Mene nyt takaisin sinne. Vähän sinne. Nätti Jussi otti vähän. Mä en siihen nyt vähän. Ei oo pillottamaan tuokkia. Mitenkä se jäi? No yksi jäi jo siihen, että en minä kyllä. Minä ei se enempää sopikka. No. Entäs sitten? Sitten pannaan tämä. Mä pannaan tuota tuohon. Noin. Mä ven noita purkkia tonne ja kokkeina.
kusettaakin. Kokeillaanpas nyt. Joo, eli tämä liikkuisi tämä etutukkikin tässä. Kyllähän se liikkuisi mitenkin. Siis nyt tuo on vähän liian pitkällä. Vähän lyhyempi, tämmöinen. Eli nyt se ladataan tuosta. Nyt sitten kerta tulee. Lähtiköhän siltä mitään? Tullutko sieltä kuulla ees? Tai ei lähte mitään tästä. Enkä minä tarpeeksi vetänä tätä taakse. Vai tekikö se jumi? Tullutko siitä mitään? Tullu nyt. Katsotaanpas tuosta. Ei satu. Kokeilepas sarja tulee. No perkele. Missä se on se sarja tuli aseen? Tuolla. Ei tätä kyllä tule. Tässä loppuu. Perkele. Ladataanpa se uudestaan. Liipasin on vaan. Tuo lähti irti tuosta. Eihän se ole, eikö se ole jäänyt tulupanteen. Eikö mulla on sontalaajalla on jäänyt tämä, olisi pitänyt olla. Tämä, että se painaa tuon tieltä tämän. No sitähän minäkin. Puupialla tuo heti juiluvamma ukko. Tää tuo, jotta se painaa Nyt. Puupia heti juiluu. Tähtäimme just heijastaa tuo. Ja se on vielä. Hetkinen. Eikö se pitää? Tuo tietysti. Mitenkä tämä nyt on? Perkele. Nyt.
Nyt lähtee, kyllä kuuli. Pas tuosta tuolla sarja tulee. Mä en tähtänyt perhe sitten. Kuadu. Nyt loppu kyllä. Ei kauan tyrkkeä tuota. Pello se ainakin siinä. Nyt varmasti tyyppi. Mä enhän se. Sillä kauan tyrkkiä tuo verdasta panosmies. Saatko tällä nyt ladattua? Ja paina mykkyllään tuo. Nahnikkaan tuohon. Ei jää niin tiukkaan kehittää, ei lähde millään. Tuo pitää vappaa tuon noin, painaa nuo kuulat tänne. Siinä on vähän lähemmäs noita. Asuinkin johonkin, mutta en kovin monta. Joo, kokeilemas tästäkin, kerta tulee. Tähtäimet oikein saa selvää mitenkään. Mitä kertatulella se on? Mä nyt puhun sarjatulella, vaikka pitäis kertatuli olla. Mitäs pannaan sarja tulla? Nyt loppu. Ei kauan sarja tulla. Tämä sanotaan pistooli on tarkempi.
Noin, tällä napsii pareen. Asukko tuolla tuohon keseipääs. Kolop. Nyt loppu. Saapukohan tämä ladattua tuolla vehkeelle. Perkele. Ladappa jo perkele. Kokeilemassa onko ladattua tällä. Tästä mä pannaan tuonne ja tästä sitten, no ei sillä kyllä suo. Ei sillä suo. No perse reikki. Missä se on se nappu? No, eihän sitä suo. Tähän. Tuollaisen sappi tuon voi jättää vaan tuonne. Sappi jättää, mutta ei se ole lukki. Noin. Nahnikas. Otetaan tuo, painaa ne kuulat höyrylle. Sitten pannaan tuosta puuhun. No, tästä tuelta 200 metriä. Ei ole kovin tarkka, ei ole kyllä tuo. Arne tarkka ei ole tuo. Tämä niin tota. Kokkelen noihin kuotuneihin osuun. Se, että mä on nämä tähtäimet tämmöset paskat. Mä oon toisessa laajassa. Pas keskelle. Olisiko nyt pari? No se etäälle. Vielä vähän jatko tuota noin. Nyt. Ei kovin herkästi satu täällä. Eikä se tämmönen. Tullutko tästä edes tullut?
Älä lähe. Nyt. Tää ihan tuohon yläreunaan. Sitä on pylyvää se astukka. Osu. Muru. No lumi ei lentää, mutta ei se osu mihinkään. Jos heittää silmällä siitä pois. Nyt taas loppuu. Tuo pistooli on tarkka, mutta tämä ei ole kyllä kovin tarkka. Pitäisi olla tuo tuommoinen mailitaulutulosto ja tuota. Mailitaulun tulosto, että saa vähän nähdä, että miten se kiertää tuo. Hupiasseitähän nämä on. Kun se jäi nahnikkaan siihen, niin se ei sitten anna sieltä tulla. Mutta sarjalla tuossa syrrautettu. Mitenkä sillä? Mä tähtäimetkin, niin mä päin persettä taitaa. Ne ei ole kovin tarkat tämmöset kyllä. Tää tulosto tuo muelitaulu ja siihen ampua, niin se vähän näkyy, että mitenkä se männä. Perse lähti siitä. Mutta on vielä tuossa niin sarja, laukkaus. Tek heti. No. Syöttöhäiri. Ei ole oikein. No se ampunnan luku kuulee jäljelle.
Nyt ne on syöttöhäiriöitä, mikähän tällä nyt. Syöttöhäiriö. No, pitää tutustua. Minä tulostan tuon tuommoisen tuon tulostan tuon tuon olisiko tällä tätä täällä? Perkele. Näin päin. No en mennä sen paremmin kyllä. No. Paksun paljon vielä niääntyväkki on kaikille. Yksi tipahti minnekään lemmunnimme. Kuula. Perkele, kun ne leviää sitten. Vittu! Nyt sitä jo tuon laukas. No on helvetti monimutkaiset. Tämän kopsahtaa sinne. Kokkele noita vähän eteenpäin. Tuonne yksi kuula jäi vielä. Kuulat höyry. Tuonne meni yksi kuula. Kuulat tuo. Kuulat höyryä. Misu, tulepa pois sieltä. Misu. Tulepa tänne.
panokset loppu. Tää tulosta on minun tuo semmonen maalitaulu, niin näkyy vähän mitenkä ne vettää no. Minnekäpäin ne, osaako noita sieltä minnekäpäin, mutta tarkempi on tuo pistooli kuin tuo rynnäkkökivääri.